Kyllä, tämä on. Ilmoitetaan, että piina on valmis, ja näin he lähtevät radalle. Taisi olla roska silmässä, että meni vähän tuo pitkäksi tuo lähestyminen, mutta näin osaa piinaradan tehdä. Ja piinahan on tosiaan X-rotuinen, eli semmoista vetokoiraurheilua ehkä vähän enemmänkin. Ja kiirettä pitää tämän koiran kanssa ihan varmasti. Tällä kertaa löytyy yksi ylimääräinen putkenpää, eli tarkoittaa tuloksellisesti ei niinkään merkittävää rataa, mutta tämähän on tämä eka rata sillä lailla, että otetaan noin roskat ja muut pois sieltä koneesta ja sitten seuraavat rata. Ja piina on valmis. Piina ilmoitti, että hän on valmis vaikka mihin. Ja mahtavasti Piina ja Noora maalissa. No nyt se Piina kuittasi. Täällä oltiin jo hädissään, että eikö Piina ole valmis, mutta kyllähän Piina valmis on. Siinä annettiin Piinalle mahdollisuus ja Piina sen otti. Pieni huolimattomuus, mutta tämä on hieno tämä Piinan tapa kommentoida, että kaikki on ok. Hän kommentoi siinä, että kepit ovat suorassa ja toteutuskelpoiset. Ja sieltä Piina maaliin näin ehdottoman hieno harmi.